tervetuloa seuraamaan meidän uutta videota, missä me ollaan laivalla. Eli siis me mennään tonne Viking Linelle ja käydään Tukholmassa, mutta ei käydä maissa niinku silleen. Mutta siis tää on niinku meidän vlogi nyt sieltä. Meillä on nyt tullut 1,5 vuoteen videota, koska me ei olla niinku keretty tehdä ja me ollaan niinku unohdettu tehdä kuvata aina tarpeeksi, niin joo. Nyt tulee tää niinku viikko tää tai tämä päivä täällä. Ja meillä on tosiaan täällä spesiaali vieras mukana, eli täällä on mun paras kaveri. Moi! Alina. Ja sit sinne tulee vielä toinenkin kaveri Iida. Niin sitten me ollaan niinku täällä niinku meidän perheitten kanssa. Tiedän reissuista. Sitten me mennään sitten shoppailemaan ja kuvaillaan, mutta siis ollaan nyt matkalla Turkuun. Ja mennään pizzeriaan syömään. Joo, me mennään tonne. Miksi sulla on sanoma? Sitten mulla on me mennään tonne Dennikseen pizzalle. Sitten ennen kuin me mennään laivaan, meidän laiva lähtee 20:55 eli 6:55. Ja kello on nyt 6:30, mutta me kuvaillaan nyt paljon, koska ei olla kuvattu hetken. Moikka! Nyt tulee meidän auton esittely, tai ei siis tää meidän takapenkin, meidän majojen esittely. Mä näytän meidän majan. Ekana täällä on juomia. Sitten tässä on tämmönen takki. Ja tässäkin oli, mutta joo. Ja sitten tässä on Amanda. Ja tuolla on Maikku. Ja nyt Maikku näyttää vielä sieltä. Tuolla on mun jotkut kulkeet. Tässä on mun joku seinä, koska tuolta tulee kylmää tästä ikkunasta. Niin, joo, ja sitten tässä on joo, tuolla on vaan kengät ja kaikki. Ja nyt siis ollaan matkalla vaan. Joo. Nyt me ollaan autossa. Joo, me ollaan nyt täällä. Ja lähdetään Denniksen pizzaan. Denniksen pizzaan. Mulla ei kyllä yhtään siellä. Täällä ollaan. Mä otin ton special pizzan ilman katkarapuja. Ja mä otin kinkku ananas pizzan. Meillä on uusi spessu vieras. Joo, se on meidän takaisin täällä laivalla. Olemme vessassa. Kuka käy? Tässä on Jonna, tässä on Maikku, tässä on Alina, siinä on... Tässä on Amanda. Ja tässä on minä. Mä saatiin nyt meidän pizzat. Maikku otti nuketteja, mutta mä otin pizzan. Tämmösen ison pizzan. Ja Alina otti tommosen. Mä en oikeesti jaksa enää syödä, mutta Alina nyt näytti mulle tätä kirjaa, niin nyt mä vaan katon tätä koko ajan, kun tää on niin hyvä näköinen. Mutta mä en voi katsoa, koska mun pitäisi syödä, mutta mä en jaksa, kun mä oon niin täynnä. Maikku otti nuketteja. Ja Nonna otti kinkkuananaspizzan ja Iitu otti ennestiä minkä joku ihan erikoisen. Ja Alina otti kinkkuananaksen, joka on... Siis mä olin ihan jäätävä, ne meni näin paljon autosta ylittämäkin tän verran. Tää oli niin iso tankkolautanen. Mulla jäi vähän jo. Mullakin aika vähän siis jäi. Vähän. Me nyt lähdetään tuolta ja toi ei oo meidän laiva, mutta me ollaan nyt täällä. Ihan taas on Port of Turku. Nyt meillä on laukut kaikki. Ja tää Turku näyttää nyt täältä. Ei nyt näy mitään plus Baltic Princess. Ja joo, I'm so excited. That is our laiva. Eli siis toi on meidän. Nyt me saatiin Iidakin täältä otettua meidän kytin tänne ylös. Ja mä kuvasin varmaan sen check-in jutun jälkeen. Mä nyt peitän tän QR-koodin, mut siis oh my god, meillä on viereiset hytit kaikilla. Me päästiin nyt tänne. Nyt me ollaan menossa tänne laivaan, koska portit aukee. 10 sekuntia, niin me ollaan laivassa. Ja laivassa. Laivassa. Kato, me ollaan laivassa. Kato, me ollaan laivassa. Ja mä oon sisään laivan nyt. Katon. Tonne. Mä oon siis nyt täällä. And here we are. No se ei näy mitään, mutta tässä on satama. Tää venätä vielä hetken meidän huoneet. Täältä meidän huoneet ei oo vielä tullut, mutta me ollaan Alinalla vierekkäisesti. Iidalla on sitten se nurkan takana ihan seuraavassa, joten ihan lähekkäin ollaan kaikki. Ja on tosi kivaa. Mä nyt kuvaan tosi paljon, koska tää on niin slee.
Okei, tää on hyvä. Tää on Shopping World. Mä tarviin tän koneen. Tästä videosta tulee nyt sit varmaan tosi pitkä. Mutta siis tää on oikeesti varmaan vaivan kattominen. Jep. Mulla menee tän editoimisen ihan sikakauan aikaa. Nopea hyttitour. Näin. On host vaihdettu ja nyt kohti tax freetä. Juu, eli siis suoraan ei oo tullut nyt kuvailuja, koska mulla loppui siis tosiaan akku. Me oltiin semmosessa niinkun karaokebaarista semmossa. Mut juu, niin me otettiin sieltä semmoset ihanat Ville Viikinkin-juomat, jotka oli ihan sikahyviä. Mut me haettiin siis tämmöset Ville Viikinkin tatuoinnit. Ja nyt me mennään takaisin tax freeihin, koska Iida ja Nonna auttaa siellä meitä. Ja terve! 20 minuutin meikkihyllyn katselun jälkeen ollaan vihdoin vaateosastolla kautta koro-osastolla kautta viimeisaikai. Joo. Ja mehän ohitetaan viiniosastot ja kaikki nämä. Ja tullaan karkkiosastolle. Ollaan nyt täällä. Nyt me paitumme ja lähdetään täältä. Nytten Alinan kanssa tuolla hytillä, koska joo, miksi ei käydäkään. Tai miksi ei käytäisi. En mä siis kuvata mun puhelimella, koska meillä ei ole vielä semmoista ihan kunnon kameraa. Siis laitaks mä tän... Mä hetken mietin. Laitaks mä tän tälleen, että mä vedän noin hiukset? Vai laitaks mä tän tälleen, että mä en vedä niitä hiuksia? En mä tiedä. Kiitos, että sä päätit mun puolesta. Mä en vedä niitä hiuksia sinne. Ehkä jossain vaiheessa joo, mutta en nyt. Me voidaan näyttää iskäkin pian. Täällä on heti ihan jäätävä melu. Nyt me mennään 2 kerrosta ylemmäs. Tää on jotenkin kiva käytävä. Ikkunan saa. Jep. Me mennään nyt. Siis me ollaan niin poiki. No ei olla. Siis me vaan tultiin tähän nyt istumaan tämmöiseen äärijärjestettyyn me löydettiin tämmönen pelihuoneen. Me ollaan täällä niinku 1. Nonna osti tommosen söpön valaan, joka on tosi hieno. Ja me mennään nyt syömään välipalaa. Ja mä ostin Ota toska noita. Siinä on iskä. Iskä osti tommosia nakkia. Mä oon nyt pelattu tätä. Tiedähän sikakauan. Mä sain. Tää maksoi 2,5 euroa. Anna sai tommosen ja mä sain tämmösen. Ja hoplaa! Me kävin vaihtaa. Tuo joku tämmönen ivy vai? Se keskeytit mut. Mä kävin vaihtaa nyt yövaatteet. Team Smoothie Skin. Okei. Tuossa on joku saari. Siis mä tiedän, näettekö te? Kyllä te näette. Siellä oli jotain. Nyt me mennään nukkumaan. Joten joo, nähdään sitten aamulla. Joten joo. Hyvää yötä. Hyvää huomenta. Kerrankin tää näkee niinku jotain. Jos menee toinen laiva. Iskä saa sanoa nyt good morgorellaat. Good morgorellas. Viitti vaihtaa tämmöiseksi, nyt me lähdetään siis aamupalalle. Iitakin heräs. Me nyt ollaan täällä. Ja hakemaan. Mä hain nyt lätyt. Mä lähdettiin sieltä aamupalalta pois, koska en jaksa tuolla siellä. Nyt mä oon taas täällä huoneessa, missä mä otin eilen joku kohtaus oikeesti. Nyt pelataan nyt. Mä voitin tulla tommosen jättityksin. Nyt me lähdetään itse istumaan iltaa baariin 3. Joo. Eli siis me, Alina, minä ja Iida, niin me mennään nyt baariin. Semmoiseen baariin, johon saa mennä myös alaikäiset. Me tultiin baariin. Nyt me ollaan täällä ihan perällä. Kun eilen illalla täällä ei näkynyt mitään, mutta nyt täällä näkyy. Alina! Limbo! Me kierrettiin nyt tax free kokonaan ja... Vasta sen esittelen. Okei. Joo, eli mä ostin siis tän Smoothie Skinin tän serumin. Tänne.
kun mä oon saanut tän silleen pitkään sieltä karkkipelistä, niin mä voisin tän. Sitten näitä tämmösiä varjelmaa. Mä käyn oikein itselleni sikseen. Häipää. Tämmösiä varjelmajuttuja. Joo. Brainli. Mä ostin äsken. Tämmösiä ei vegekarkkeja, mutta nyt mä maistellaan niitten kanssa. Joo. Laivaherkkujen maistelua. Ja Alinalla on tommoset kirsikat siis. Oh my god, toi tuoksu vähän aurinkorasvalta. Ei tuoksu ihan normisarki. Toi tuoksu hyvä. No hei, oota sama vielä. Ihan normi, jos sä hengät sillä hetken. Aurinkorasva muosi. Hengitä vähän outo. Hajut. Ei tuoksu. Sitten näitä tällaisia vegaani. Näistä vähän bukseja. Nää on niinku oikeesti niinku pilvi. Niitä on piileviä. Ota se. Keskellä ei mitään. Merta. Me pelataan nyt bingoista, voittaa rahaa paljon. Joo, ei voitettu mitään. Mä siis nyt saavutaan Maarianhaminaan. Tuolla on toinen vikingaari, tuolla on pallikfriisit. Okei, tässä on Amanda ja se juo nyt kokissa. Ja me saavuttiin Maarianhaminaan. Tässä näette. Tässä on Amandan kämppä. Ovesta ulos. Tälleen. Näin. Kävellään. Ja sitten menemme meidän. Eli meillä on tässä vierekkäin. Tää on mun toinen Alina. Siis kattokaa sitä käytävää. Sä jatkuu niinku tonne ihan ikuisuuksiin asti. Me pelattiin tämmöstä, tää on ihan hirveen outo. Siis tää on tämmönen vesiettipeli. Se heiluu oikeesti tolleen. Ja Alina pelaa täällä tämmöstä motorbike-peliä. Sen iskän kanssa. Alee! Hyvä Alina! Noniin! Täysin siellä! Kaasupohjaan! Hyvä Alina! Ihan täysiä! Alina voit! Onko voimalyö? Ei oo, kun nopeus vaan. Ketä kun painaa? Näytän niille! Noniin! We are in dinner now. Oh my god. Tästä kuvan. Siis tää on legit oikeesti. Tää on oikeesti sitä elämää. Nyt me ollaan hakemassa ruokaa täältä lasten. Me ollaan nyt syöty. Haha, kato iskä. Where I fucking tämmöstä. Annan tekemään häntä. Nyt tulee nopeasti mitä me ollaan ostettu. Tällaiset tuliaiset. Sitten riisissejä. Sitten tällainen peli. Sitten tällainen 2,5 euron tikkari tällaista koneesta. Ja sitten mä ostin tällaisen. Joo. No niin, Alina. Viimeiset halaukset. Nyt me ollaan shoppailemassa. Viimeistä kertaa. Ja viimeiset halaukset. Ei nyt oi. No niin. Mä ostin tämmösen rituaalisen. Eikö tää shopping haul? Joo, mä ostin tämmösen. No ihan sama. Mä ostin tämmösen rituaalisen. Tämmösen shower gel motion. Koska toi on hyvä. Mä saan nyt. Mut mä en vielä mitään muuta, mutta nyt on viimeiset puraukset saatu tehty tosta. Me nyt tehdään siis tämmösiä mansikkajuomia. Oi nam. Vähän papisen pysyy alla.
Sen jälkeen on taas kirurgilla käsin. Aivan, työnomaan. Ja sieltä on. Kiitos. Wow. Me ollaan Onko Pokkaa haastetta. Hän huutaa tälle laulajalle jotain hyvää. Mikä meininki? Ihan jees. Pian päästään kotiin. Temppuilut alkaa. Lisää. Aika, että me lähdetään tätä laivareissulta pois. Ja aika hyvin, kun me ollaan tomaatin punaisia. Koska me vähän pyörittiin. Mutta toivottavasti tää video oli hyvä. Niin, ja me vielä kuvataan sitten loppumatka. Me nyt venttaillaan täällä. Nyt me ollaan siis Seinäjoella. Ja katsotaan kelloa. Täällä alkaa koulu. Niin täällä alkaa koulu. Mutta ollaan väsyksissä. Ollaan. Me ei taideta tehdä nyt ostostelista, mutta me mennään suoraan nukkumaan. Huomenna sitten. Mutta mä ostin paljon karkkia ja luottina. Mä ostin Ritualsin 2, se on hyvin juttua. Drinksuja aika paljon. Mitä muuta? Ja smoothieskillisen seerumin. Sitten tulee... Testatkaa näitä, ne oli tosi hyviä. Ei oo yhteistyö. Ei ole yhteistyö. Ei, mutta ne oli ihan hyviä. Mutta... Ei kun nyt tehdään video. Tää video oli sitten tässä. Ja kiitos jos katsoitte. Niin kiitos jos katsoitte. Ja nähdään ja hyvää yötä. Hyvää yötä ja nähdään seuraavassa videossa ehkä jos. Toisin sanoen, GR. Moikka. Bye. Jos mulle ei oo tänään tekemistä, mä menen shoppaan. Senttimeteristä uudet fiti.